The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Joo, huomenta kaikki mun puolesta. Mun nimi on Jaakob Segergrans. Tuun Maksuturvasta, missä vastaan ratkaisumyynnistä. Tervetuloa tosiaan tähän Maksuturvan tämänpäiväiseen webinaariin aiheena älykäs lasku ja erämaksu. Mulla on tässä mukanani Juho Putkonen Lindorfilta. No terve vaan ja tervetuloa myös mun puolesta. Mä vastaan Lindorfilla kumppaneista ja myyntikanavista ja oon täällä tänään Jaken tukena kertomassa laskusta ja älykkäästä laskusta ja erämaksupalvelusta. Kyllä. Eli aiheena tosiaan älykäs lasku ja erämaksu. Kerrotaan vähän yleisesti laskulla ja erämaksulla maksamisesta. Eli Juho kertoo vähän statistiikkaa siitä, että mitä laskulla ja erämaksulla maksaminen ylipäätään tarkoittaa, mitä mahdollisuuksia se tuo teille verkkokauppiaina. Ja tämän jälkeen jatkan sitten tällä itse tuotteella, eli esittelen tämän älykkään lasku- ja erämaksuun, kerron vähän, mitä haasteita se ratkaisee ja mitä hyötyä se tuo teille sitten verkkokauppaan. Meillä on noin 40 minuuttia aikaa. Jos teillä on kysymyksiä, niin oikeassa alakulmassa näkyy tällainen chat-ikkuna, mihin voi kirjoittaa sitten kysymyksiä tai kommentteja, niin vastataan sitten niihin jälkikäteen. Mutta mennään asiaan. Itse asiassa muutama sana ensin Maksuturvasta, eli Maksuturva Group on suomalainen maksulaitos, joka kehittää ja myy erilaisia sähköisiä maksuratkaisuja kaikenkokoisille organisaatioille. Kohderyhmänä kuitenkin keskisuuret ja isot organisaatiot, lähinnä siitä syystä, että palvelut on hyvin skaalattavia ja sopii kaikenlaisiin tarpeisiin. Tuossa on muutama asiakasesimerkki meidän tämän päivän asiakkaista. Joo, mä voin sanoa muutaman sanan Lindorfista ennen kuin mennään noihin faktoihin. Eli Lindorf on oikeastaan luotolliseen maksamiseen erikoistunut yritys. Me tehdään kaikkea luottopäätöksen, laskutuksen, reskontron hoidon, perinnän ja saatavien oston ympärillä. Ja hyvin vahvasti ollaan nyt niin kuin viime vuosina oltu myös mukana verkkokaupassa lasku- ja erämaksupalvelulla, johon nyt tänään sitten erityisesti keskitytään. Käydään muutamia faktoja läpi yleisesti laskusta ja erämaksusta maksutapana ja sen roolista verrattuna muihin maksutapoihin, mitä verkossa käytetään. Jos me kysytään, tai verkkokauppojen asiakkailta on kysytty, että mitä maksutapoja ne ovat käyttäneet, niin suomalaisilta asiakkailta tulos on tässä. Eli ykköseksi nousee verkkopankki, 71% asiakkaista on käyttänyt verkkopankkia verkkokaupassa asioidessaan. Kakkosena siellä lasku ja erämaksu 48% osuudella. Ja kolmantena löytyy pankki ja luottokortit, joita on käyttänyt 45%. Ja käytännössä nelos sieltä löytyy aika tasapäin postiennakko ja ennakkomaksu. Sen jälkeen peräpäästä noudon yhteydessä maksaminen ja viimeisenä löytyy mobiilimaksu, jolla tässä tarkoitetaan käytännössä niin kuin mobiililompakkoa tai vastaavaa. Mutta eli lasku- ja erämaksu on siis kakkosena verkkopankin jälkeen ennen luottokorttia ja pankkikorttia. Ja jos tämä kysymys käännetään toisinpäin, eli teidänkin asiakkailta kysyttäisiin se, että millä maksutavalla he haluaisi maksaa, jos he nyt menisi ostamaan verkkokaupasta jotain. Nämä tulokset on samansuuntaiset, mutta näissä on pieniä poikkeamia ja käydään niitä vähän läpi nytten. Ja ehkä tämä on semmoinen kysymyksen asettelu, mikä myös kertoo sitä, että miten ihmiset niin kuin nyt ja tulevaisuudessa haluaa maksaa. Täällä edelleenkin verkkopankki on ykkösenä, mutta sen rooli ei ole enää ihan niin vahva kuin tuossa aikaisemmin, jos kysyttiin, että millä tavalla he on maksaneet. Eli verkkopankkimaksu tavalla haluaisi maksaa 39% asiakkaista, kakkosena jälleen lasku- ja erämaksu, jolla on 28% kannattajaryhmä. Ja nyt on jo selvempi ero tuohon pankki- ja luottokorttiin, jota haluaisi käyttää 19% asiakkaista. Ja tässä sitten taas on pudonnut kokonaan pois esimerkiksi noudon yhteydessä maksu ja
ja tota, postiennakon osuus on tippunut käytännössä PayPalin kanssa samaan 5% tasoon. Eli tästä nyt voisi vetää johtopäätöksenä sen, että niin kuin kenties postiennakko ja ennakkomaksu ei ole tulevaisuuden maksutapoja, vaan tämä kolmen kärki on Suomessa aika selkeä. Sieltä löytyy verkkopankki, lasku ja erämaksu ja pankki ja luottokortti. Ja tämä pitää jokaisen verkkokaupan valikoimasta Suomessa löytyä. Ja, mutta lyhyt yhteenveto tästä niin kuin tämän lasku- ja erämaksun kannalta on se, että tämä on niin kuin kahdella eri tavalla mitattuna ja kysyttynä toisiksi suosituin maksutapa. Ja silti tänä päivänä edelleen löytyy verkkokauppoja, mistä tätä maksutapaa ei ole, mutta tämän rooli on kasvanut huomattavasti ja niin kuin suunta näyttää edelleen, että se on ylöspäin. Että tämä kannattaa muistaa, että tämä menee jopa niin kuin luottokorttimaksamisen ohi, jos suomalaiset verkkokauppa-asiakkaat kysytään. Sitten varsinkin vaatealalla, niin tämähän on ylivoimaisesti suosittu. Juuri näin. Toimialavaihtelu on toki suurta maksutapojen niin kuin suosion välillä, mutta tota, keskiarvot on noin, ja sieltä löytyy toimialoja, jossa niin kuin on jopa 80% osuutta laskulla. Ja niin kuin käytännössä otsikossakin jo luvattiin, että me halutaan kertoa, että miten tällä maksutavalla kasvatetaan keskiostosta. Ja tota, siihen ensin vähän taustaa, eli me pystytään suoraan katsomaan niin kuin ostotilastoista tällainen erittäin mielenkiintoinen fakta. Eli silloin kun asiakas valitsee maksutavakseen älykkään laskun ja erämaksun, niin se ostoskoko on keskimäärin 29% suurempi kuin sellaisissa ostoskoreissa, jotka on maksettu pankkitunnuksilla tai korteilla. Eli käytännössä, jos te saatte asiakkaan valitsemaan maksutavaksi laskun tai erämaksun, niin te voitte kasvattaa lähes 30% keskiostoskokoa pelkästään ohjaamalla asiakkaan maksutavan valintaa. Ja tämä on äärimmäisen helppo tapa nostaa keskiostoskokoa. Eli 29% isompi kuin kahdella muulla kolmen kärkeen kuuluvalla suositulla maksutavalla. Ja miten tätä voidaan tehdä? Eli miten me voidaan vaikuttaa siihen maksutavan valintaan? Että me tiedetään, että me saadaan melkein 30% isompi ostos, mutta miten me pystytään vaikuttamaan siihen? Tähän me ollaan maksuturvan kanssa nyt kehitetty pari erittäin toimivaa ja helppoa keinoa. Tässä on niistä kaksi esimerkkiä, hyvin yksinkertaista esimerkkiä. Eli vasemmalla kuvassa on idea siitä, eli maksutavan valintaan pitää pystyä vaikuttamaan ennen kuin asiakas on ostoskorissa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että teidän kannattaa nostaa bannereissa ja mainostilassa esiin, että meidän verkkokaupassa voi maksaa laskulla ja erissä. Tietoisuus siitä asiakkaalle, että tällainen maksutapa on, pitää saada ennen kuin hän on jo kassa-asioinnin vaiheessa. Tämä on tärkeä tekijä siinä, että hän tietoisesti tai tiedostamattaan on valmis ostamaan enemmän. Toinen tekijä, millä pystytään vaikuttamaan siihen maksutavan valintaan, on erämaksuun liittyvä tekijä. Eli nostetaankin sen tuotteen hinnan rinnalle kuukausierän hinta. Eli jos teillä on esimerkiksi kaupassa tuote, mikä maksaa 590 €, että voitte nostaa rinnalle siihen kuukausierän, että tämä tuote alkaen 59 € kuukaudessa. Ja sitten tämä pienempi kuukausihinta vaikuttaa siihen kuluttajan ostopäätökseen, jolloin ne on valmiita ostamaan kalliimpia tuotteita, että pystyt kasvattamaan sitä ostoskorin keskikokoa. Ja me tullaan yhdessä tekemään nyt tässä niin kuin kevään ja kesän aikana tuki näihin molempiin ominaisuuksiin suoraan maksuturvan palvelusta, eli me tullaan tuottamaan teille sinne valmiit bannerit, jotka te voitte suoraan rajapinnan kautta hakea, eli teidän ei tarvitse itse tehdä sitä banneria sinne, vaan te voitte käytännössä sen leikata ja liimata maksuturvan palvelusta, ja sitä voi hyödyntää verkkokaupan sisällä sitten haluamallaan tavalla. Sen lisäksi tullaan tuomaan valmiit kuukausierälaskelmat, jotka pystyy myös noutamaan sieltä suoraan rajapinnan kautta, eli esimerkiksi kun te asetatte tuotekortille, päivitätte hintoja tai asetatte uusia hintoja, niin te voitte sen tuotteen kokonaishinnan viereen tuoda esimerkiksi tämän alkaen hinnan per kuukausi. Ja nämä kaksi tapaa on niin kuin helppo tapa vaikuttaa maksutavan valintaan, ja maksutavan valinnalla te pystytte suoraan vaikuttamaan ostoskorin keskikokoon. Kiitos.
Juho, jatkan tästä sitten tällä älykkäällä laskulla ja erämaksulla ja kerron vähän siitä, että mitä hyötyä tästä on teille verkkokauppiaina ja mitä tämmöisiä tyypillisiä haasteita tämä kyseinen palvelu sitten ratkaisee. Mutta ensin vähän taustatietoa siitä, minkä takia ylipäätään tällainen älykäs lasku ja erämaksu on kehitetty. Tässä oli ideana se, että tunnistettiin tällainen yleinen haaste, mitä monessa verkkokaupassa on tänä päivänä. Eli se, että verkkokaupan julkisivu on kyllä erittäin hieno ja toimiva, eli se on esimerkiksi mobiilioptimoitu, tuotteet löytyvät helposti, siellä on hyviä tuotekuvauksia ja kuvia. Ostokset tai tuotteet voidaan lisätä ostoskoriin helposti ja maksu voidaan suorittaa myös sujuvasti, mutta sitten käytännössä tämän niin kuin tilauksen jälkeen niin monet asiat tehdään hyvin manuaalisesti siellä verkkokaupan puolella ja tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi palautukseen liittyvät asiat, kirjanpitoon liittyvät tehtävät, täsmäytykset ynnä muuta, niin tehdään edelleen tänä päivänä monesti manuaalisesti ja tämä vaatii tietysti paljon resursseja ja sitten sitä kautta aiheuttaa turhia kustannuksia. Ja tämän älykkään lasku- ja erämaksun yhtenä tavoitteena oli se, että haluttiin automatisoida näitä prosesseja mahdollisimman paljon ja poistaa nämä manuaalityöt, mitkä verkkokaupan käyntiin liittyy. Eli käydään läpi muutama tällainen yleinen haaste, mikä verkkokaupan tai tavallisiin verkkokaupan laskupalveluihin yleisesti liittyy ja katsotaan, millä tavalla ne voidaan ratkaista. Eli yksi tämmöinen yleinen haaste ylipäätään, jos miettii laskulla maksamista ja myyntiä, niin on se, että verkkokauppa kyllä haluaa myydä laskulla, mutta ei esimerkiksi pysty kantamaan sitä luottoriskiä, mikä siihen liittyy yleisesti. Plus, että niillä ei ole resursseja sitten selvittää, että onko asiakkaat maksukykyisiä tai ei. No, tämä älykäs lasku ja erämaksu toimii niin, että saatava ikään kuin myydään rahoitusyhtiölle, eli tässä tapauksessa Lindorffille. Eli ostaja tekee tilauksen, valitsee laskun maksutavaksi, jonka jälkeen hän tai verkkokauppa pystyy toimittamaan tuotteen käytännössä välittömästi, koska rahoitusyhtiö eli Lindorff huolehtii siitä, että lasku lähtee ostajalle ja että riippumatta siitä, että maksaako ostaja tilauksen tai ei, niin verkkokauppa saa aina rahansa. Myös ostajan näkökulmasta tämä on todella helppoa ja kätevää siitä syystä, että saat ostajana aina vastaanottaa tuotteen ennen kuin raha tilitetään eteenpäin. Tai anteeksi, ennen kuin kun joudut maksamaan siitä tuotteesta. Toinen tämmöinen yleinen haaste verkkokaupassa on se, että jos, kuten tuossa alussa nähtiin, niin on tärkeää, että verkkokaupassa on useita eri maksutapoja käytössä. Ja esimerkiksi verkkomaksupainikkeet, kortit, lasku- ja erämaksupalvelut, PayPalit ynnä muuta, niin sehän vaatii sen, että joudutaan integroimaan usean eri toimijan palveluita, joudutaan esimerkiksi mahdollisesti käyttämään usean eri toimijan raportointipalveluja. Ja tämä kaikki tietysti taas aiheuttaa ylimääräistä manuaalityötä ja on työlästä ja hankalaa opetella. No, älykäs lasku- ja erämaksupalvelu kuuluu tämmöiseen maksuturvan palvelukokonaisuuteen, joka tarkoittaa sitä, että verkkokauppa saa käyttöönsä laajan valikoiman erilaisia maksutapoja yhdellä sopimuksella ja yhdellä teknisellä integraatiolla. Eli teet sopimuksen käytännössä maksuturvan kanssa ja pystyt sitten sen jälkeen tarjoamaan nämä eri maksutavat omassa verkkokaupassasi. Niihin liittyy myös yhtenäinen maksuprosessi, yhtenäinen tilitystapa ja raportointi- ja palautuksen hallintatyökalu. Eli käytännössä riippumatta käytetystä maksutavasta, niin asiat hoituvat käytännössä melkein samalla tavalla aina teidän näkökulmasta. No, sitten kuluttajan näkökulmasta niin laskulla maksamiseen voi liittyä myös tietynlaisia haasteita. Yksi voi olla se, että monet verkossa toimivat laskupalvelut ja erämaksupalvelut toimivat niin, että mikäli tilaus tehdään laskulla tai maksu tehdään, halutaan maksaa laskulla, niin silloin toimitus pitää tehdä ostajan viralliseen osoitteeseen siitä syystä, että
että voidaan olla varmoja siitä, että oikea henkilö vastaanottaa tämän tilatun tuotteen. Älykäs lasku- ja erämaksupalvelu toimii sen verran älykkäästi, että mikäli ostaja tai verkkokauppaan syötetty osoite on sama kuin ostajan virallinen osoite, niin silloin ei tarvitse tunnistautua mitenkään vahvasti, vaan voit tehdä tilauksen henkilötunnuksella, eli syötät yhteen kenttään hetusi, jonka jälkeen tilaus on ikään kuin suoritettu loppuun. Mutta sitten jos haluat ostajana kuitenkin tilata tuotteet esimerkiksi mökille, työpaikalle tai ostaa tuotteen kaverille tai vaimolle, niin voit tilata sen siis poikkeavaan osoitteeseen, mutta silloin tulee tunnistautua sitten vahvasti pankkien verkko näillä Tupas-palveluilla. Eli se mahdollistaa molemmat, eli siis joko tilaus voidaan suorittaa tosi kätevästi ja helposti pelkällä hetulla, tai sitten jos haluat kuitenkin poikkeavan osoitteeseen tilata, niin silloin se onnistuu myös Tupaksella. Ostajan näkökulmasta edelleen, niin kaikki on tietysti mobiilioptimoitua, kuten tänä päivänä pitääkin olla, eli valitset maksutavan kätevästi kännykällä esimerkiksi, ja kun siirryt maksamaan laskulla, niin koko käyttöliittymä ostajan näkökulmasta on mobiilioptimoitu, ja tosiaan jos tilaat tuotteen viralliseen osoitteeseen, niin pelkkä etu riittää, ja sinänsä kaikki hoituu periaatteessa niin kuin yhdellä klikkauksella sitten alusta loppuun. No sitten toinen tämmöinen tyypillinen haaste verkkokaupassa tänä päivänä on se, että varsinkin esimerkiksi vaatealalla, just missä on paljon palautuksia, niin ne työllistää todella paljon. Jos esimerkiksi 20-50% kaikista tiloksista palautetaan, niin niihin liittyy paljon manuaalityötä. Eli pitää palauttaa rahat ostajien pankkitileille, korteille, tai pitää tehdä hyvityslaskuja ja näin poispäin. Ja tämä tietysti niin kuin aiheuttaa turhia kustannuksia sitten verkkokaupan puolella. Älykäs lasku- ja erämaksu toimii niin, että jos haluatte, niin voitte sen lisäksi tarjota tällaisen sähköisen itsepalvelukanavan ja palautuslomakkeen teidän ostajille. Eli käytännössä, jos ostaja tilaa laskulla esimerkiksi, niin hän saa maksuvahvistuksen, josta pääsee sitten tämmöiseen itsepalvelukanavaan, missä hän näkee koko ostosparinsa sisällön ja missä ostaja pystyy sitten valitsemaan, mitkä tuotteet hän mahdollisesti haluaa palauttaa. Jos hän tekee palautusilmoituksen tämän sähköisen lomakkeen kautta, niin tieto näistä palautuksista siirtyy luonnollisesti sitten sähköisesti myös teille sinne verkkokauppaan. Ja teidän kuittauksesta, eli kun tuote palautuu varastoon, niin teidän kuittauksesta rahat palautetaan sitten automaattisesti tilille, jossa on maksettu pankkinapilla, kortille, jossa on maksettu kortilla, tai sitten jos on maksettu laskulla, niin tämä itse lasku luodaan vasta sovitun palautusajan jälkeen, jolloin voidaan huomioida nämä palautukset sitten ennen kuin lasku lähtee. Eli verkkokaupan esimerkiksi talousosaston näkökulmasta niin palautusten tekeminen on todella kätevää. Käytetään yhtä järjestelmää ja järjestelmä huolehtii sitten siitä loppupäästä, eli rahojen palautuksesta. No sitten ostajan näkökulmasta tosiaan, että tyypillinen haaste laskupalveluissa tänä päivänä on se, että hän saa tuotteen, hän on tilannut verkkokaupasta, hän vastaanottaa tuotteen ja saa sitten laskun rahoitusyhtiöltä. Mutta sitten mikäli ostaja haluaa tehdä palautuksia, niin hän joutuu itse vähentämään laskun loppusummasta tämän palautuksen summan ja laskemaan ikään kuin itse, että mitä jää vielä maksettavaksi tämän osapalautuksen jälkeen. Älykäs lasku- ja erämaksu tosiaan osaa huomioida mahdolliset palautusajan aikana tehdyt palautukset. Eli tässä on esimerkiksi ostaja, joka on tehnyt tai ostanut 200 euron edestä, mutta on tehnyt palautusilmoituksen palautusajan aikana, jolloin tämä lasku, joka on sitten lähetetty ostajalle jälkikäteen, niin sisältää jo tämän palautetun tuotteen ja tiedot siitä. Ja maksettavaksi jää tässä tapauksessa enää sitten 150. Eli ostajan ei tarvitse itse laskea mitään
vaan tota, maksaa vain laskun loppusummaa. Sitten jos miettii taas tätä asiaa niin verkkokaupan näkökulmasta, niin tota, jos käyttää ulkopuolisia laskuoperaattoreita, niin tyypillinen haaste on se, että lasku, joka lähtee tai lähetetään ostajalle, on rahoitusyhtiön näköinen ikään kuin. Eli siellä näkyy rahoitusyhtiön logot ja värit ja näin poispäin. Ja tämä tietysti on huonoa teidän kannalta tai verkkokaupan kannalta, jos haluatte pitää kiinni teidän omista asiakkaistanne. Ja sitten just lisämyyntiä ajatellen, niin, niin se tietysti vähentää niitä mahdollisuuksia. Älykäs laskuerämaksu niin toimii niin, että jos haluatte, niin voidaan käyttää teidän verkkokaupan logoa, teidän värejä ja teidän niin kuin mainosbannereissa ja laskussa, jolloin sitten jopa lasku toimii tämmöisenä mainoskanavana ja voitte sitten mainostaa kampanjoita tai muita tuotteita siinä laskussa. Ja pidätte ikään kuin kiinni teidän ostajasta läpi koko tilausprosessin. Viimeisenä haasteena tänään on, on tällainen, että silloin kun on useita erilaisia maksutapoja verkkokaupassa, niin monesti niin raha, mikä tulee verkkokaupan tilille, tulee sitten eri muodossa. Eli jotkut, joidenkin maksutapojen osalta maksut tehdään esimerkiksi tapahtumakohtaisesti, esimerkiksi verkkopankkimaksujen osalta. Korttiyhtiöt tilittävät yleensä koontitilityksinä viiveellä ja monet rahoitusyhtiöt tilittävät myös koontitilityksinä sitten viiveellä. Tämä tietysti aiheuttaa myös jonkun verran manuaalityötä siellä verkkokaupan päässä, kun näitä sisään tulevia maksuja tulee täsmättää sitten Rescontran kanssa. Ja tota, tämä tietysti sitten aiheuttaa taas turhia kustannuksia. Älykäs lasku- ja erämaksu palvelu toimii tässä maksuturvan palvelussa niin, että maksutavasta riippumatta siitä, että onko ostaja ostanut pankkinapilla, kortilla, laskulla tai erämaksulla, niin raha tulee sitten haluamallanne tavalla teidän tilille. Eli voitte itse valita, että haluatteko rahat transaktiokohtaisesti alkuperäisellä viitenumerolla tai sitten esimerkiksi koontitilityksinä kerran päivässä, kerran viikossa tai jopa harvemmin. Tämän lisäksi niin voitte valita, jos haluatte maksut bruttona, eli jos haluatte, että mahdolliset palkkiot ja provisiot laskutetaan teiltä jälkikäteen, vai että ne tilitetään nettona, eli palkkiot ja provisiot vähennetään suoraan päältä. Eli teidän tarpeet tota, huomioidaan ja tota, ratkaistaan ne haasteet, mitkä liittyy teidän täsmäytysprosesseihin tämän avulla. Lisänä tuossa Juho alussa puhui siitä, että tuota kannattaa mainostaa laskuja ja erämaksuja siellä verkkokaupan puolella. Ei ainoastaan siitä, että se mahdollistaa isompia ostoskoreja, vaan myös siitä, että se on teille täysin ilmainen maksutapa. Eli tuota, tai lasku, tai erämaksu on täysin ilmainen maksutapa, eli siitä ei tarvitse maksaa käytännössä mitään. Ja tota, siitä syystä on sitten mahdollista säästää kustannuksia myös tarjoamalla tätä yhtenä maksutapavaihtoehtona. Tässä on joitakin yhteisiä asiakkaita Lindorffin kanssa, jotka käyttävät tätä palvelua tänä päivänä. Ja käyttöönotosta vielä sen verran, että jos te olette meidän asiakkaita tänä päivänä, niin ei muuta kuin soitto tai sähköposti meille, niin lähetetään sopimuspaperit tulemaan, jonka jälkeen sitten palvelu voidaan kytkeä helposti päälle. Jos te ette ole meidän asiakkaita, niin se vaatii, käyttöönotto vaatii sen, että palvelu integroidaan teidän verkkokauppaan. Ja se riippuu sitten, tai integraatiotapa riippuu sitten käytetystä verkkokauppaohjelmistosta. Lisätietoa löytyy meidän kotisivuilta plus sitten osoitteesta myylisalaskulla.fi. Joo, kiitos. Ja tota, oikeastaan, niin kuin, jos tehdään yhteenveto, kolme asiaa, mitkä kannattaa pistää mieleen tästä, mitä nyt tästä aamun aikana juteltiin, niin on ne, että laskulla ja erämaksulla pystytään myymään enemmän. Se on toisiksi suosituin maksutapa verkossa tällä hetkellä, mutta se on maksutapa, jolla ostoskoko on 29% isompi
kuin suosituimmalla tai kolmanneksi suosituilla maksutavalla. Eli käytännössä aina kun tällä maksetaan, niin ostoskori on isompi. Ja verkkokauppiaan näkökulmasta, niin kuin Jakke tuossa kävi läpi, niin älykkäällä laskulla ja erämaksulla te pystytte saavuttamaan hyötyjä, jolla te teette teidän taustaprosesseista sujuvampia. Sekä loppuasiakkaan kannalta pystytään tarjoamaan maksutapa, joka palvelee sitä asiakkaan tarpeen mukaan ja on asiakasystävällinen. Eli nämä kolme asiaa on niin kuin tärkeää, että suosittu maksutapa, jolla myytte enemmän, saatte omaan prosessiinne säästöjä, helppoutta ja pystytte palvelemaan teidän asiakasta paremmin. Juuri näin. Kiitos meidän puolesta. Tässä oli kaikki tältä erää. Tosiaan, jos teillä on kysymyksiä tai kommentteja, niin vastataan niihin mielellään. Ja voitte toki olla sitten jälkeenpäinkin yhteydessä minuun tai Juhoon ja jutellaan asiasta lisää. Mutta jos ei, niin kysymyksiä tule, niin kiitos meidän puolesta ja hyvää päivän jatkoa. Hyvä, kiitos.